La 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 la. La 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 la. Au. Ha. Ei. Heippa. Ja. Täällä on crafting table. Täällä jos näette. Ja sitten täällä on erikoisuuni. Tosta näkee. Sitten tähän voi tehdä juttui ja tällä voi nimetä asioita. Sitten tää voi avata. Noin. Tässä paketissa myöskin tuli tämmönen ukko, missä on tää kilpi, jossa on suden kuva. No, tähän on susi ja semmoinen. Ja tässä on myöskin eri miekka. Tämmönen ukkeli. Sitten täällä on 2 sutta. Toisella on musta panda ja toisella on vihreä panda. Limenvihreä. Että näin. Tässä on sitten se paketti. Seuraavassa videossa esitellään kettutalo. Ja muistakaa tilata kanava, jos haluatte nähdä muita videoita.